Moikka ihanat ja tervetuloa uuden videon pariin. Tuntuu tosi oudolle puhua suomea, mutta mä ajattelin tehdä aina silloin tällöin myös suomenkielisiä videoita myös teille, ketkä ette välttämättä puhu englantia. Niin nyt pääsette mukaan uuteen tällaiseen Days in my life, eli päiviä mun elämässä vlogiin. Katsotaan mitä kaikkea mä kuvailen, mutta nyt lähdetään kaupoille ostelemaan vähän kotijuttuja. Toivottavasti mulla on keksi hampaissa, kun mä söin just välipalakeksi, mutta Saura teki meille kahvit ja nyt lähdetään kaupoille. Asuna on Amazonista tällainen ihana kesämekko sekä sitten tämmönen pikkulaukku ja kengät. Aivan ihanan näköistä. Nyt on kevät tullut. Ollaan tehty puutarhatöitä nyt parisen tuntia tuolla, yllätys, yllätys. Ja nyt me kiinnitetään meille puutarhaletku sekä sitten laitetaan meidän paljon vesiä. Mä en malta odottaa. Siis ihan uskomattomalta tuntuu, että me voitaisiin oikeasti mennä omalla pihalla paljon. Siis siellä on niin kuuma. Mulla on tällainen ihan siis niinku melkein kesälomamekko päällä. Mä en normaalisti Suomessa edes tällaisia oikein käytä. Mutta aivan ihanaa, siis mä nautin täydestä sydämestä. Mut nyt mennään laittaa meidän puutarhaletku sekä vesi paljuun. Ihan uskomatonta. Mitä siipä sanoo, mitä? Siipä sanoo. Niinkö? Siipä sanoo. Nenotko. Kiitos, Päivi. Mitä sä pötät? Mitä sä pötät rakas?
Joo, se on varmaan ihan hyvä määrä. No niin, naapuri leikkaa ruohoa, mutta ei anneta sen häiritä. Mä ajattelin vähän näyttää tätä takapihaa kans. Siis täällä on niin kaikki herännyt eloon, että mä en kestä. Me äsken syötiin just lehteriksen ja Stavron kanssa ja sitä ennen istutettiin kirsikkapuu meille tänne takapihalle. Mua naurattaa, kun me tultiin Rustasta, kun me käytiin ostaa tää kirsikkapuu, niin me huomattiin, että meillä on kirsikkapuu. Toi mikä on tuolla. Niin siinä oli vaaleanpunaiset kukat, kun me tultiin kaupasta. Ja kun me ei tiedetä, mitä nämä on, niin kävi vähän hassusti, mutta se ei haittaa, koska nämä on niin kauniita keväisin. Mutta tää on tosiaan huvimaja. Mikäköhän se oli, joku huvimajalajike? Niin istutettiin se tähän nuotiopaikan ja sitten tän uimaltaan väliin. Ja sitten tuohon on tullut lehdet. Mä en oikein tiedä, mikä tää edes on. Mä en tiedä, tuleeko tähän jotain kukkia, kun siinä on jo pienet tällaiset ihan kuin olisi kukan silmut. Niin en ole ihan varma. Itse asiassa joo, siellä näkyy jo valkoisia päitä. Ihan super ihanaa, jos tähän tulee vielä kukat, mutta aloitetaan nyt tästä osiosta täältä reunasta. Näihin kivikkokasveihin on tullut tosi söpöt tuollaiset pinkit kukat. Sitten täällä näkyy täällä tuijien välissä, niin on alkanut kasvaa. Me leikattiin ne kuivat pois. Niin siellä on alkanut kasvaa uusia koko tältä matkalta. Tää on ihan mun lemppariosio meidän puutarhasta tää. No on mun mielestä niin makeita noi puut. En tiedä miksikä niitä sanotaan. Voitte informoida kommentteihin, jos teillä on jotain tietoa, mutta niinkin näyttäis tulevan kukkia, eikä. Zoomaan lähemmäs, jos te näette. Tuossa on ihan selkeästi on jotain nuppuja. Tää on jotenkin niin taianomaisen tuntusta, kun ei tiedä mistään mitä, ja sitä aina putkahtelee vaan kukkia jostain. Mut siis ilmeisesti se, mitä me luultiin omenapuuksi, onkin luumupuu, mikä on tuolla. Toi, siihen on tullut niin ihanat valkoiset kukat. Ja sitten tosta ei ole mitään hajua, mikä puu se on, saatikka sitten toi. Että tää on vähän tällaista arvailupeliä nyt. Me laitettiin tää mun kasaama puutarhakaari tähän. Tää varmaan menee kylläkin tonne itse puutarhaan sitten jossain vaiheessa, mutta tää on ihana nyt ollut tässä, kun meillä on noin aurinkokennovalot tässä ympäri, niin se näyttää illalla niin taianomaiselle. Ja sitten tuolla nyt on pääriaikaisesti kans noita samoja, mitä meillä on kuistilla. Mut kattokaa tätä siis, tätä luumupuuta. Nää tuoksuu niin ihanille nää kukat. Ja siinä on niin kauniit valkoiset kukat. Siellä mehiläiset nauttii. Mut siis tää on niin kaunis. Mut sitten jatketaan tonne itse puutarhan puolelle. Ihan hirveesti on kans rikkaruohoja, mutta niitä pitää tässä nyt sitten alkaa kitkemään. Tää on aika surullinen tää meidän rinne tässä, mutta siis nää on kaikki kuollut ilmeisesti. Siellä on jotain marjapuskia kasvanut tonne, ilmeisesti pölyttynyt täältä alhaalta. Mut me tehdään tästä ihan superkiva. Me vedetään noin kaikki pois tästä alhaalta, noin kuolleet. Sitten mä ajattelin, että laittais jotain hopeenväristä, jotain kasvia, sitten jotain pallotuijia ja en tiedä mitä muuta. Mutta angervoja ehkä, koska ne sopii tosi hyvin tällaiseen rinteeseen.
mutta se on vasta mihin mä oon päässyt tämän suunnitelman kanssa. Eli en hirveän pitkälle, mutta tästä tosiaan tehdään sitten ihan erilainen. Samoin sitten mä ajattelin tänne väleihin voisi lisää kukkaa. Siellä on jo ihanasti rikkaruohot kasvanut. Mutta nyt mä näytän teille updatein tästä itse puutarhasta. Me ollaan lisätty sinne noita meidän itse rakentamia kasvukauluksia. Mutta lähdetään liikkeelle. Eli tähän on kans, mä huomasin, että tähän on alkanut tulla kans valkoisia kukkia tonne ylös. Mutta tää on silti eri puu kuin luumupuu. Ilmeisesti. Ainakin näyttää ihan erilaiselle toi varsia. Mutta en tosiaan ole ihan varma näistä. Mut lähdetään täältä liikkeelle. Siis tää on oikeesti mun lemppari näkymä ikinä. Voitteko uskoa, että meillä on puutarha, koska mä en ainakaan. Mutta tähän mä laitan mun herneet. Ne voi kiipeä sitten pitkin. Ja sit nää kaksi on niinku yrttipetejä. Täällä on valkosipuli ja sit me laitettiin suklaaminttu. Aivan ihana. Sitten täällä on sitruunamelissaa, lipstikkaa, basilikaa, timjamia ainakin. Toi lipstikka on ihan valtoimenaan. Mä en oikein käyttänyt sitä ruoanlaitossa, niin antakaa vinkkejä, jos teillä on jotain, mihin se sopii parhaiten. Sitten on ilmeisesti mustaviinimarjaa, punaviinimarjaa. Tosta ei olla ihan varmoja. Ja tässä on aivan ihanan tuoksuset kukat. Mä en tiedä, mikä puu tääkään on, mutta siis nää tuoksuu aivan taivaalliselle. Sitten tuolla on tosiaan vadelmia. Ai niin, ja tää mun piti näyttää. Tässä on ihanasti tässä leikkimökin ympärillä laitettu kukkaa ilmeisesti kasvamaan. Näyttäisi ainakin. Mutta tähän laitetaan varmaan kesäkurpitsa, mutta sitä ei vielä oo. Mutta meidän perunat on alkanut kasvaa. Meillä on täällä perunoita. Sitten meillä on toinen peti kans perunoita. Ihanasti ilta-aurinko. Mutta nää on vadelmia kaikki. Ja sitten meillä on yksi tyhjä. Tää pitää vielä tehdä tupla toinen kaulus tohon. Yksi tyhjä. Lavakaulus. Sitten yksi mun lemppariosioista. Mä tein tähän, missä on tää mun lempinäkymä tonne pellolle, niin tein kukkakedon. Eli tää on tämmönen wildflower-peti. Eli mä laitoin sinne vaan kaikkia kesäkukkasiemeniä ja katon, että mitkä niistä lähtee kasvamaan. Aika hyvältä näyttää. Siinä on paljon tällaisia pikkuversoja, niin varmaan alkaa kyllä kasvamaan pikkuhiljaa. Ja sitten täällä on mansikat alkanut jo tosi hyvin kasvamaan. Sieltä tulee hirveästi uutta. Mä vähän siistin sitä ja otin niitä vanhoja pois. Siellä on vieläkin vähän, mutta tää oli niin erikoisesti laitettu, että tonne pitäisi laittaa se muovi. Ja me laitetaan sit ite vielä tonne yhteen isoon petiin lisää mansikoita, niin sit siihen laitetaan se muovi ja yritetään saada tääkin siistittyä. Sitten täällä on kans perunaa. Näyttää vähän silleen, että pitäisi kastella. Ja sitten tää keskisaarake, niin mä reunustin tän kivillä. Vähän pitää korjata vielä tohon, noin siitä puuttuu. Mut täällä on kans kukkaa tulee ja sitten siellä on vähän jotain pensaitakin ja sitten tosiaan toi puu. Ja sitten tää lavakaulus me tehtiin tosiaan itse. Ja tohon ei ole itse asiassa ihan varmaa vielä, mitä siihen tulee. Sekä sitten toi toinen. Rabarberi on ihan valtoimenaan täällä. Ja sitten tähän ajateltiin tähän jättipetiin laittaa mansikoita. Ja sitten on kasvihuone. Me ei olla vielä uskallettu laittaa, kun nämä säät on ollut niin arvaamattomia nyt tässä lähiaikoina, niin ei olla uskallettu vielä laittaa tomaatteja ja kurkkuja, kun siellä on vähän liian kuuma. Ollaan yritetty totuttaa niitä aurinkoon nyt ensin tässä terassilla about viikon ajan. Ja sitten tonne on ihanasti kans tullut tollaista villikukkaa. Mutta on jotenkin niin ihana ollut hoitaa tätä puutarhaa. Me ostettiin sellainen 35-metrinen puutarhaletku, mikä yltää sit ihan tonne reunoille asti, niin ollaan saatu kasteltua hyvin. Mutta on jotenkin ihan hullua, että meillä on oma puutarha ja näin paljon kaikki ihania kasveja. Kun silloin kun me muutettiin talvella, niin tämähän oli siis, täällä oli varmaan metrilunta tuossa terassilla. Niin me ei tiedetty mitään, että mitä täällä on, niin nyt kun on alkanut herää kaikki eloon, niin on niin joka päivä jotain uutta tutkittavaa ja aina uudet kukat tai uudet lehdet jossain. Että on kyllä niinku aivan super ihanaa ja jännittävää aikaa. Mutta tosiaan nyt Lefteris asuu meidän kanssa täällä ja sitten pian ensi viikonloppuna tulee
Sauran äiti kans meidän kanssa. On niin ihanaa herättää tää talo ja kotieloon meidän perheellä. Mut nyt me lähdetään vielä käymään kaupassa, kun me unohdettiin pari juttua tossa aikaisemmin, kun käytiin Jumbossa. Ja sitten varmaan rauhoitutaan iltaa ja mennään uudestaan paljuun. Eilen käytiin ekaa kertaa saunan jälkeen. Ja siis oli niin ihanaa, mä kattelin vaan tähtiä, tossa oli oltava tossa suoraan sen paljon yläpuolella. Ja ihan kuumasta saunasta, niin oli ihana mennä, kun se oli 22 asteista, mikä kuulostaa lämpimälle, mutta se ei ollut hirveän lämmintä. Mut oli siis niin taivaallista. Ja sen jälkeen oli niin rentoutunut olo kyllä, kun oli mennyt kuumasta kylmään ja kuumasta kylmään uudestaan. Ihanasti paistaa ilta-aurinko tonne kukkulalle. Cannot wait. Oh my goodness. Vitsi, se on ihan lämmintä. Ensimmäinen kirsikkapuu Efterix ja Stauron kanssa. Cannot even handle. Siellä se rakkaus touhuilee puutarhassa. Mä en kestä, kun tää on niin taivaallisen näköistä. Ja aurinko paistaa aivan ihanasti. Kävelyreitin. Ja no, kun tulee kaikkiin puihin lehdet ja kukat. Tää on ihan mun ehdoton lemppari. Lumpu. Niin, nyt mennään istuttaa mansikan taimet. So excited! Niin, ja sit tää puu, mikä on tää kuulossa, niin tähän tulee kans vaaleanpunaisia kukkia. Mä kattelin tänään lounastauolla. Mä kiertelin tää puu talossa, niin aivan super ihania. Thank you.
Korona. Ostara. Hey, looking good, baby. Oh, yeah. Mä tunnen, kun musta kävelee örkki. Mitä näin? Seuraavaksi istutusvuorossa hernet.